nousi avaisi kokoonpanoon Saralampo Sancho Paulosin tilalle tähän otteluun. Nyt tullaan vasemman laidan kautta. Ollila tiputtaa alaspäin ja keskityspallo tulee siihen Pahkasalon päähän. Ja Pahkasalon jatkoja Kinnunen pääsee taka-alueelta vielä ylittämään, mutta ei saa suunnattua tuota laukausta maalia kohti. Tässä nähdään tämä tilanne vielä. KPV:llä on siellä 4 pelaajaa oikeastaan aika hyvillä maalintekosektoreilla. Ja Kinnunen sieltä takaa pääsi heti näkyvässä roolissa keskialueella. Paljon pallossa ottelun alkuminuuteilla. Nyt pistetään Rojan toimesta palloa Kinnuselle. Kinnusen kääntö keskelle ja siitä pääsee tällä kertaa Aleksi Tarvonen yrittämään laukausta, mutta ei taaskaan kuitenkaan maalia kohti. Kinnusen juoksu sinne linjan taakse ja kääntö siihen maalin edustalle. Aleksi Pahkasalo pallon takana. Pahkasalon pallo tulee hyvin siihen maalin edustaan ja siitä pääsee Meleke puskemaan. Eikä se kaukana ole, että pallo olisi verkon perukoille pomppinut. Ulrich Meleke pääsi siinä hyvästä Pahkasalon pallosta puskemaan, mutta puolisen metriä se ohi maalin menee. Pahkasalon vapaa potku tulee sinne maali edustalle. Enzo pääsee kuitenkin nyrkkeilemään tämän. Pallo pusketaan uudestaan sinne boksiin. Ja vielä pysyy pallo vihreillä. Kauempaa lähtee nyt kokeilu ja se on upea maali. Upea maali, mikä sieltä lauhtaa 30 metristä sisään. Joten KPV siirtyy Kyle Kuringan maalilla 1-0 johtoon. 22 minuuttia täyttyy. Olipa upea. Olipa kerta kaikki sen upea laukaus Kyle Kuringalla, joka kiittää nyt sitten myöskin avauskokoonpanon paikkaansa upealla tavalla. Tässä nähdään uudestaan tämä tilanne. Kuringa on siellä keskustassa ja pääsee sieltä. No ei se nyt ihan 30 metristä ollut, mutta reilusta 20 metristä pääsee. Takana Räisänenhän pisti Kapissa talvella KTP:tä vastaan varsin upean vapaa potkumaalin Arto Tolsa Areenalla. Katsotaan, kumpi sieltä lähtee tätä vaparia laukomaan. Räisänen lähtee ja upea on Antti Ville Räisäsen laukaus. Ja MP tasoittaa 1-1 29 peliminuutilla. Tästä saatiin jo esimakua talven Kapissa ja nyt sitten Antti Ville Räisänen iski MP:n kauden ensimmäisen maalin ykkösessä. Olipa upea laukaus. Antti Ville Räisänen. Ja MP pääsee nyt sitten oikeastaan ensimmäistä kunnon tilanteestaan, ensimmäistä laukauksestaan tasoittamaan pelin 1-1. Abdelali Mannisella nyt tilaa kääntyä. Daussi nousee oikeaan laittaa. Daussi nostaa palloa kohti Sadikia. Pääseekö Sadik siitä puskemaan? Kyllä pääsee. Siinä oli hyvän näköinen tilanne nyt MP:ltä tähän toisen puolen alkuun. Ja Irfan Sadik kohteena siellä yrittää viimeistelyä päällä, mutta ei pääse kunnolla pallon päälle siinä puskemaan. Terävä alku kuitenkin sinisiltä. Ja Daussilta hyvä pallo. Daussi, joka oli varsin pirtiä tässä pre-seasonin aikana. Kuringa. Pahkasalo kokeilee kaukaa, kun tänään näitä hienoja maaleja on jo pari tehty. Tällä kertaa laukaus kuitenkin karkaa maalin yli. Nissinen mukaan vasemmalta. Nyt on ihan hyvin jälleen pelaaja menossa. Nissinen, pääseekö laukomaan? Nissinen laukoo! Ja hyvä torjunta Lasareviltä, mutta hyvin aika helposti pääsi MP tulemaan. Kuringa. Hajerman.
Aierman haastaa. Aierman nostaa maalille ja se pomppii nyt vaarallisen näköisesti. Enzo pelastaa ensimmäisen, mutta ei pelasta toista. Nouseeko lippu? Ei nouse. Ja näin Elias Ahde siirtää KPV:n 2-1 johtoon. 73. peliminuuttia. Pallo jää sinne boksiin pomppimaan ja Elias Ahde viimeistelee tästä KPV:n johtomaalin tämän painostusjakson päätteeksi. Tässä nähdään tilanne uudestaan. Tilanne rakentuu sieltä vasemmalta laidalta. Vaihtopelaajat sitä ovat juonimassa. Harri Hajerman haastaa siinä. Ohittaa helposti Aatu Mannisen. Ja nosto tulee Elias Ahteelle. Enzek torjuu upeasti ensimmäisen, mutta toista ei enää pysty. Ja näin. Vierasjoukko ottaa 2-1 johdon. Keskitykseen hetken kuluttua maalille. Abdelalin pallo tulee etutolpaa kohti. Siitä pääsee Sadik tuikkaamaan. Ja yrittää jatkaa takakulmaa kohti, mutta ihan ei tarpeeksi saa suuntaa muutettua. Tässä nähdään, Sadik tekee hyvän juoksun ja pääsee todella vapaasti siihen etualueelle puskemaan. Ja KPV rauhoittaa Kuringa, Meleke. Melekeen ei pysty, palloon kohde paitsi jossa ei nouse lippu, Ahde. Ahde pääseekö haastamaan, tiputtaa taakse ja siitä lähtee laukaus Pahkasalon jalasta, mutta kimpoilee kulmapotkuksi. Ja nyt sitten Leino rauhoittaa ja nostaa kortin myöskin Iiro Äijölle. Ilmeisesti se tuli protestoinnista tuon äskeisen tilanteen jälkeen. Paitsi jo tämä Äijö siinä taisi kovaa ääneen viittoa. Siinä roihaa vastaan. Nyt pääsee MP sitten tulemaan, mutta Meleke. Pääsee tähän väliin, Daussi jatkaa upeasti siinä Duninille. Sitten Forsellin pallo tulee ja Forssell hakeeko siinä peräti suoraan itse. Hänhän teki Suomen kapissa varsin näyttävän maali, oliko Mypää vastaan talvella. Todella kaukaa hän nosti juuri maalivahdin yli vastaan tulleisuuksia, että se maali tässä ilmassa roikkuisi. Enemmän KPV on saanut edelleen painetta jatkettua. Ja pidettyä tuolla hyökkäysalueellaan Manström, Kuringa tykittää seuraavan kerran ja kulmapotku KPV:lle. Kuringa, joka iski upean maalin avauspuoliajalla. Se oli ottelun avausmaali 23. minuutilla. Manström hölkkäilee pallon taakse. Ei ole KPV:llä kiire antaa tätä kulmapotkua. Ja näin soi sitten Mikko Leinon pilli. KPV voittaa tämän ottelun Urskin sunnuntai-illassa lukemiin 2-1. Joten näin MP:n kauden avaus päättyy tappioon sarjan suosikkia vastaan. Kyllä KPV sai ihan tosissaan hommia tänään voittonsa eteen tehdä, mutta lopulta MP:n kiiristen tappioasemassa jäi kovin verkkaiseksi. We'll be right back.